pitää tarkistaa, että ei oo mitään tuolla. Let's go and fuck them all. Yks down. Fuck, von hinten, Achtung! Yks Speicher, yks down. Tätä tuli klusteri. Johon meikäkin klusteri. Yks meni down. Ah, täällä is. Kiveen takaa. No, just I'm getting shot from both directions. I'm gay. Enemy soldier incoming. Asset takas. Mä heitin tommonen UAV. Copy. UAV orbiting the AO. Gun is online. No joo, illamassa. Eikö siellä kaupalla? Siellä kaupalla ei. Meidän takaakin tulee. Okei. Okay. Tää vittu ihan vitusti äijä. Näppäimistö se ei. Joo. Loukku. Downis. Fucking hostiles. Hostile counter UAV. Se on kontra. Lippu. Tippu sinne, mihin tapajattiin ekaan. Tonne, mennäänkö sinne takas? Joo. Näin lähti omiin soteihin nää ajat. UAV is taking fuel. RTB at this time. Ui saatana! Noin. Katolt. Your team has entered the safe zone. Ei sulla selfie enää. Tu mä en nää. Stay with me. Nosta nyt saatana, nosta nyt saatana! Hei joo, tässä, tässä ei. Tää on täällä toinenkin, koska meni armori pois jolta. Tuossa ikkunalla. Yks pois, yks kräkki. Suoraan. Tuo vittu saa yläpuolella. Kauni. Pois. Manna.
Yläpuolella siis? Joo, oli jo. Mä otan pois, mä otan pois. Aha. Tuo talo. Joo, pikkutalo, joo. Siinä on toinenkin. Ko? Siellä on kaksi täällä se talo sisässä. Okei. Okay. Katu toiselta puolelta. Jos mä pääsin tää tosta. Tuonne down. Aa, sä sit se downin sä sit. Sen on kaveri tuolla. Joo, mä oon spotti. Juu, sieltä se on. Pahtää ja... armorit pois. Plenty-boksi jäätä. Ai, täällä on kans, täällä on kans. Joo. You have teammates outside the center. Tossa on. Sininen merkki. On enemmän. There are 24 enemies active. Mä pistin klusteri siihen. Tarvitsen tää kauempaa. Ah, se oli tuossa. Ei, no joku. Crackki! Kaks downi. Kolmaski vielä. Kiertääkö täältä vasemman kautta? Joo, mun mielestä täällä oli vielä. Ihan varmasti jo. Ota RPK. Tossa ei 18 hengissä vielä. Siinähän ne on. Mä en tiputa sulle selkeä sinne. Ei mene selkeä! Tuu hakettaa selfie. Joo, mulla on kaasumaski. Pakko pelata tää kaasu. Joo. Move to the safe zone. Oi, oh, my God! Oh. Mä menin tuohon pressariin, vastaan eli. Ää, tuota on down. Ja tapasin alueen. Tulee savuja. Mulle plate. Otan tuo selfie tosta. No pakko mennä täällä alapuolella jossain. Vitussa. Missä vitussa te ootte?
Eli ne täällä on ylhäällä sit jos... Tässä mun alapunnissa. Ei, ne on siellä tunnelissa. Hei, tässä on pleittejä. Täällä on sisällä miinat sit. Täällä on ainakin miinat sit. Joo. Vittu, mä tikutin sen sulle pleittejä. Vittu, ne on tuolla tunnelissa. Varmi. Joo, täällä menee. En saa 20. En vittu saa 20, kun se kuolee ton vitu kaasu. Tässä ylä on. Saa, ota vaan. Ai, 20. Mitä vittu, se kiersi kaasun kautta sit vai just. Tuonni paoma.